Hirvi. Hampaaton läski on maistamassa. Laus sensations. Red sweet paprika. Lavouri. Mikäs paprikkaa pitäisi olla makuuna? Tota kyllä hirveästi paprikan tuoksua tulee, mutta on tuossa kyllä tuommoista oranssia jauhetta jonkin verran. No, maistethan. Tuosta ihan paprika tuu mieleen tuosta mausta, mutta hyvähän tämä on. Hyvin suolaisia on kyllä, mutta harvemminpa sipsit on tuota vähän suolaisia. Täällä on aika isojakin sipsuloita. Näitä kyllä ihan mielellään syö. Ehkä pikkasen enemmän olisi toivonut sitä paprikan makua. Tällä laysin laatukamaa. Arvosanaksi voisi antaa semmosen, no 4/5. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan vähän punaista maitoa. Tekipäs se höpyä. Noni, olokahan immeisiksi. Se on moro.